lähtee vaan etsimään. Mulla on tarkki täynnä ja mä todella aion saada tänään. No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jontulokseen. Tervetuloa uuden videon pari. Tämä video aiheena on, että miksi karjuteltaessa on hauska sitä ilman alkoholia. Että mitä, miksi mä viihyn ilman alkoholia karjuteltaessa. Tai miten mä saan itseäni kulumaan aika siellä. Karjuteltaessa kun lähti odottaa esityjien lavaille, niin no, minä myös kerron. Kun mä olen absolutisti, mä en juo ollenkaan alkoholia. No, kun on aina pitkä tauko, niin mä käyn joo syömässä, vaikka kukokulmassa, niin kun heseillä on pitkä matka, niin voi olla, että myöhästy, niin mä käyn kukossa, koska kukko lähin, niin siellä syömässä, tai sit mä käyn muutama lenkillä sen tauon aikana, sillä mä niinku, sit kun taas rupeaa aika olemaan, että se verran, että uusi esiintyjä tulee, niin mä katson sen, ja sit kun taas on, niin sit tota, meikäläinen rupeaa taas kävelemään ja nautiskella vähän. Täytyy keksiä oman tekostaan sillä lailla, kun se tauko on. Niin. Esimerkiksi kun mä otan nämä kameran mukaan ja kännykkäitä voisi live striimata, niin voisin ehkä striimata tauolla jostain, ettei en mä tiedä, voisiko siinä striimata tauolla, kun musiikki soi, ne ei soita musiikkia, niin en mä tiedä, viittikö siinä striimata, mutta kuvaa videoita, niin siinä aika lähtee, että joo, sillä se on paremmin aikain. Ja sit kun mä olen niin innoissani siinä, että uusi esiintyjä ole lavalla, niin siinäkin menee kuluttaa aika, kun odottaa sitä bändiä lavalle ja alkaa soittamaan. Ja joo. Kyllä mä saan aikani viihdymä siellä karjuteltaessa ilman alkoholiakin. Ei aina tarvi juoda sitä alkoholia. Aina voi nauttia ilman alkoholiakin, sanoin minä. Että joo. Kyllä. Mutta hei, tää video taitaa olla nyt tässä. Se on moikka moi. Advanced Warfare! Voima muuttaa!